Mulla on selkä paskena, niin mä makaan sen takia sengillä, mutta mä ajattelin, että en anna se estää tätä blokkaamista sen kummempaa. Ja se on muuta varmaan, että käsi ehkä väsyy, jos mä pientä siellä ylhäällä tarpeeksi kauan. Ja mä tossa mietin pitkään, että mistä mä blokkaisin. Mulla on nyt kaikkea niin muuta, että sketsihommia ja muuta vastaan. Mun biisejä ei kirjoitellut. Mitä biisejäkin mä jossain vaiheessa julkaisen lisää. Mä katsoin mentaalisavukkeen näitä avautumisia vähän hymyn huulella ja mä rupesin naurattaa se oikeesti, koska se hyvin pitkälti mentaalisavuke puhuu silleen, että sun tekisi itekin mieli saman tien avautua ja vähän niinku vittu osallistua siihen keskusteluun, mutta sä et voi osallistua siihen keskusteluun, kun se puhuu pelkästään videolla. Vittu, mä haluaisin senkaan väitellä, että on noissa kypässä tai jossain vittu, mutta voitais oikeesti puhua noista jutuista. Mutta tosiaan avautumisia, alright. Eli mä nyt avaudun, mä en tosiaan avaudu mistään sen kummemmasta asiasta, mutta kun tästä oikeastaan vähän aikaa sitten tuli, sitä tulee jatkuvasti. Eli internetissä justiin niinku mentaalisavukkeita SKFM, niinku netissä vittu porukka rupee huutelemaan ja muuta vastaan. Mut mä avaudun siitä, kuinka vittu naurettavaa on se, että esim. Facebookissa tai muualla vastaavalla tää toisen ihmisen kritisointi on vittu. Se niinku ei oo kritisointi, se on niinku jotain vittu niin pätemistä, että se joka tulee esittää sen kommentin yleensä niinku on semmonen, että there's no other way. Tää on mun tyyli. Niinku siis monet tietää sen, niin sieltä tulee oikeesti joku, joka heittää kommenttia, miksi sulla on tolleen noin ja miksi sulla on esimerkiksi just tossa laitoin hetki sitten kuvan, missä oli noin. Se oli CS, se oli niinku screenshotti, se oli kuvakaappaus noin CS siitä, kun vihut luovutti ja mulla oli hyvät statsit ja muuta vastaavaa. Mä laitoin niinku kuvan, että GGVP, hyvä peli. Hyvä peli oli. Niin vittu, se kun siihen porukka rupes jotkut niinku kommentoimaan, että sulla on vittu, sulla on suomeksi toi, vaihan nyt vittu, vaihan nyt englanniksi. Mitä vittu? On ihan sama millä kielellä. Se on vittu venäjää, niin saatana. Mitä vittu väliä sillä olisi? Mistä ne tietää vaikka vittu. Vittu mä laitan puolakseen ensi kerralla vittu. Katsotaan mitä siitä tulee. Saanko mä vähän syötettyä noita internet-trolleja? Ei siinä mitään. Sitten sieltä tulee tätä, että miksi pitää laittaa tämmösiä turhia postauksia tänne? Mitä turhaa postaus vittu? Että jos sinne saa postata CS vittu aiheesta kamaa, niin miksi ei sinne saa vittu postata? Jos tuntuu siltä, että se on niinku oma siihen mielenkuvaan niinku turha, niin miksei vaan scrollaile alas? Silleen, se meni siinä. Tai ei. Mun on pakko. Se vittu mieli. Kai oikeesti vittu niille, jotka siihen tekee tommoista. Kai niillä on vittu muna kädessä, kun ne tekee sen satana, että saa sitten jotain kikseä. Tai pakko päästä vittu pätemään joka asia. Ja tietysti tätä tapahtuu ihan joka paikalla. Kaikki tietää sen. Mä niinku dissaan niitä ihmisiä, mutta jotkut voi tehdä sitä jopa. En mä dissaa. Pahasti ainakaan. Siis jotkut voi tehdä sitä niinku tahattomasti, että ne heittää kommentti ilman mitään merkkiä siitä, että onko se sarkasmia vai onko se mitään tälleen. Ja sit siitä voi syntyä semmonen internet-sota vittu kaikkien kapslokkeen huutomerkkien kanssa. Se on koomista, se on hauskaa, mutta se tosiaan, että siihen kaikki ei suhtaudu niin kuin pitäis suhtautua, elikkä siis mäkin suhtaudun siihen silleen koomisesti, mutta mun tekis mieli oikeesti välillä niinku alkaa, mutta kun mä en halua alkaa, koska mä tiedän, että siitä alkaa se sota. Esim. League of Legends Finland on semmonen, että sun pitää oikeesti miettiä, mitä sä kommentoit sinne vittu. Muuten alkaa semmonen paskamyrsky, että vittu oikeesti lähtee kaikki. Ja noin vittu mulla alkaa käsi väsymä. Heikko mies. Ja sit siinä on semmonenkin juttu, että se on hauska, kun silloin, jos mä joskus oikeesti mä jaan mun videon joku, joka liittyy niinku yleisesti pelaamiseen tai yleisesti johonkin tiettyihin peleihin muuta vastaan, niin hyvin pitkälti tunnistaa sen, milloin sieltä oikeesti tulee jostain tietystä yhteisöstä väkeä, koska no, sanotaanko näin, että League of Legends Finlandia ja sen tunnistaa saman tien, kun sieltä tulee ainut sana, mitä ne keksii, on syöpä. Jotenkin niinku osaa niinku tän palapelin koota yhteen sille, että on vittu tosissas. Luojan kiitos on keksitty sitten nää vittu bannit ja muut vastaavat Bannhammerin heiluja. Oikeus ottaa vallan ja trollit pääsee trollaamaan muualle. Mutta
Toi oli tommonen pikavalta. Mä en ymmärrä niitä ihmisiä. Et varmasti kertokaa, jos täällä oikeesti, jos tässä on ihmisiä, niin kertokaa oikeesti, että minkä takia te jotkut teette sitä. Ja kertokaa, jos te ootte tehnyt jonkun, niinku ette tietoisesti oo ajattanut paskamyrskyä. Tota noin. Jakakaa niinku semmonen, mikä on niinku pahin kommentti, minkä te ootte laittanut, mikä on aiheuttanut tahattomasti niinku jonkun paskakörssi. Laittakaa semmoinen tänne, niin mä haluan kuulla, millaisista asioista nämä alkaa nämä vittu sodat tuolla. Mä voin sanoa, että mun viimeisin kommentti oli tuota noin, se oli jotain, että kyllä sillä matolla on väliä, eli hiirimatto nyt oli kyseessä, mun mielestä, joo. Mä kerroin, että kyllä sillä matolla on väliä, että millainen se on, kun niitä on eri pintaisia, tuota noin. Niin sit sieltä tuli joku vittu, joka oli pakko aukasta sua jatkaa, vittu kertoo. Ei oo, kun se on hiiren sensoria, vittu, kaikkea muuta vastaan, että sillä on väliä, mitä sulle, että vittu, se on ihan sama, onko se vittu 2 euroa vai 20 vai 200 vai 2 tonnin hiiri, vittu, niin kyllä ei sillä ole mitään väliä, kun se vaan toppii kotiin, siis kaikki tämmöset niinku ihan niinku semmoset turhaa paskaa. Okei, oli se oikeasti siinä, mutta siis miksi aloittaa tommosta, no jos niinku semmoset väittelyä. Siis se alkoi semmoset hirveä väittelyä. Mä yhdessä vaiheessa mä olin, että vittu, antaa olla saatana, vittu, antaa tän jätkä, vittu, mennä giganttiin myymään jotain vittu 20 hiirtä, jos siltä tuntuu sanoa, mutta se ei nyt ihan onnistunut tuolla Facebookissa. Mut kertokaa te, että millaiset kommentit teillä oli. Ne oikeasti semmoiset kommentit, jotka aiheutti jollekin ihmiselle niin paljon mielipahaa, että sen oli pakko alkaa avautua. Niin, ja vielä. Toinen juttu on se, että kun ihmiset luulee, että laitetaan yhteisö K18, niin vittu, tää kaikki loppuu. Mitä vittu? 18-vuotiaana se vasta vittu alkaa, kun ne satana ekopykittää itseään vittu niin paljon, että niitä ei estä kukaan. Mä oon vittu, kun mä oon 18-vuotias, mä saan tehdä ihan mitä mä haluan. Siis usko pois vittu, nuoret niinku uskoo helpommalla, kun niille oikeesti puhuu vittu. Vaikka siellä on sitä syöpäjuttua, mutta Facebookissa on helppo, kun se tietää, kuka puhuu. Ehkä siellä voi olla joku anonyymi, joka esittäytyy 15-vuotiaana, mutta se oikeesti on joku vittu 35V satana sohvaperun. Ei sitä koskaan vittu tiiä, mutta se kun 18 niinku aiheuta mitään. Siis jos se yhteisö haluaa vittu päästä eroon niistä ihmisistä, jotka aiheuttaa sitä, niin miksi ne ei vaan nakkaa niitä helvettiä? Siellä näkyy vittu 100 jäsentä kohden, tai 1000 jäsentä kohden yksi adminikin vittu olisi ihan hyvä. Siis silleen niinku 100 jäsentä kohden, jos se tietyissä ryhmässä, mutta siis heittää vaan pois, mitä vittua? Mitä sitä kysellä? Jos se säännös lukee tätä näyttöä, että ei loukkaava kommentointia, niin bänhämmäri vaan heiluu saadaan, niin se on siinä. Jos vittu helposti ratkaistuisi. Mutta ei voi mitään. Ei voi mitään. Tää on internet on. Elämä ei oo, internet on. Mutta mä lähden piakkoin käymään lääkärissä. Se oli, että se nyt tuli vähän pidempi avautuminen. Mutta biisei tulee piakkoin. Yksi ainakin. Pysykää holleilla ja mulla on sketsiäkin ajatuksena tehdä sitten, kun mä pystyn tehdä niitä. Kiitti teille 1500 lähenne rikkaantumista ja 1500 mulla olisi pessu jo suunniteltuna. Hyvä siihen. Katsellaan. Stay awesome.